laitetaan VP-videolle vittu. Ei tuossa oo mitään muuta. Mua vituttaa kyllä niin paljon, että mä en lähde yhtään mihinkään enää. Oota. Ollaan kalalla. Tai piti. Et hukuu sanalla. Oota nyt. Käännä sitä venettä. Mä hukun ihan oikeesti. Takaa etkä hukuu. Nyt ei oo. Perkelee. Ei oo nauruasia. Saatana. Kasvuhousutkin saatana. Autetaanko? Tulkaa nyt ylös sieltä. Onneksi teillä oli onneksi liivit päällä. Joo. Tää riitti mulle. Saatana vittu. Ei tästä ankkaamasta mihinkään. Lähetäänkö kalalle? No niin, siellä paras. Mikä nyt? Nyt riittää. Anna nyt se mennä keikahtaa. Mikä nyt ylemmäksi? En minä lähde mihinkään, saatana, tämä riittää. Onneksi sinne hukkunut vittu. Aattele nyt. Mikä nyt perkele? Niin mennään. Mulla on saappaat tänne vettä ja tää riittää nyt. Ota tää irti. Saatana. Oota nyt. Elä naarata tää irti. Vittu. Ei saatanan perkele. Lähteekö panaa mukas lämmittää saunaa vaan? Ei kun me lähdetään kalaa. Ei lähet. Morjes jätkä. Vittujen kerran. Mikkänä on minä paskara. En mä pysty. Oi oi. No. Vittujen kerran. Mä sanon. Mä jotenkin aavistin tää homma, mutta onneksi me päästy tän pitemmälle. Se hukkuu jo äsken. Mä en pääse estämään vittu venestä pois. Tää on Titanic. Tää on vittu Titanic. Saatana vittu saatana. Hyvin pitää. Tää on Titanic vittu. Vittu ja kevät. Perkele. Elää muuta sanoo vittu. Kun mä pääsen tätä pois vittu niin. Mulla ei oo mitään ylimääräisiä vaatteita ees saatana vittu. No multa saat saatana. Vituttaa ihan törkeä. Ota nyt saatana rämpiä vittu. Mä pääsen Oliko nyt näin, että meitä ei tykätty mukaan? Ota nyt ees ryyppy. Mene vittu nyt sitä eestä et perkele. Oi. Aivan. Näyttää sauralla.